Hyvääpäin. Onhan tuosta tovi, kun on tullut ruilautettua videotakin. Vähän vaimon härkkimistä tuossa, ihan peruskuviota. Sitä normaalia arkea, pottukoda arkea. Ja. Tänne on tullut messujen jälkeen. Eka kerta on tuo pilikillä ja tuossa jäätilanne on hyvä. Pikkusen on sohjo, mutta se on vähän nyt niin sulanut ja sitten on pakastunut. Ihan hyvä on kävellä paikottaa ja näin. Joo, ei tule. Ja. Mitäs muuta? No ei, katsotaan. Tuun kummasin. Joo, eikö tässä niin... Tässä niin sittenhän tullut tässä niin vaikka minkälaista uutta kuviota kevättä kohin, niin pitää muuttaa tästä niin isompaa asuntoa, isompaan talolla. No sinällähän se ei muuta oikeastaan mitään, että minähän kalastan tässä samaan veen järjellä silti, että kun vaimolla on tuossa hevoset, niin tuossa ihan lähellä, niin myöhän ei kaavasta saisi muuteta, että isompaan talloon muutetta, niin tullo tillo. Siinä on sitten tullo mielenkiintoisia juttuja kuule. Niin, niin. Nyt jos tullo yksi lapsi lisää vielä, niin tullo ahasta. Nyt niin on nipin napi, että niin mahtuu olemaan, kun meitä on 6 henkeä kuitenkin. Ja makkuuhuoneita ei tässä ole kuin 3. Ja sitten siinä uudessa mökissä olisi 6 tai 7. Niin olisi aika paljon tilaa. Ja siinä olisi tarkoitus sillä, että mulla olisi kalahuoneellekin niin oma huone sisällä. Omalla sisäänkäynnillä oma huone. Ja semmoista olisi keväällä vähän tämmöisiä pieniä muutoksia. Niin tai en sano vielä minnekään päin mennä, mutta ei nyt hyvin kaavas. Kaavas kuitenkaan. Mutta semmoisia on sitten luvassa. No pitää Eemi. Eemi tuli, kahtokkehan ihmiset, kun Eemi tuli. Eemihän se sieltä tuli. Onko se Eemi kamera? Katoppa. Haluatko sä pitää tuota? Haluatko sä kuvata? Katoppa. Pistäpä näin. Katoppa nyt kättä. Nui. Kuvuupa siitä, kun nökkikö. Katoppa, nostapa ylemmäs, katoppa. Oho. Ukaa. Vieläkö nää oot? Terve! Eemi täällä. Nyt lähtöö Eemi Aata. Sinne meni. Joo. Eemikki kasvaa päivä. Iso ukko jo tuo Eemi. On. Iso ukkohan se Eemi on. Niin. Vielä ne on ihmiset Eemiä seurannut siitä lähti, kun putkahit maailma ja Eliami tulloo sieltä, katokke. Vielähän se Eliamikki kuule kävelee jo täältä häkkiä. Emmosia pikku kalamiehiä, tulevaisuuden kalamiehiä. Siinä on tulevaisuuden kalaukot. Päivän tää kuule kasvavat. Vielä ne on ihmiset otta kahtonut siitä lähti, kun pojat on putkahtanut maailman, niin siitä sen näkyy, että miten nopeasti ne vaan kasvaa nuo lapset. Lapset, että kohta sitä ollaan kalassa niihin kanssa ja näin poispäin, että päässään opettamaan niin pojistakin kunnon kalamiehiä. Mutta niin sitten tosiaan, niin muutto kun tullaan, niin tullaan niin mielenkiintoisen paikka ja iso mökki, niin
kunhan tuossa varmistuu pari asiaa vielä, niin on varmistumaan sen muuton, niin tota... Tullaan mielenkiintoista videota sitten. Jumalauta, tää tulee mielenkiintoista settiä. Mutta sitten niin, että minä en paljasta, nyt ei spoilata enempää. Enempää, niin että sitten itse. Minkälaista kaikkista on luvassa. Jokuhan laittoi viestiä, mulla on varmaan ollut trolli, että joku on laittanut, että minun pitäisi video tehdä siitä, kun naisen pimppinin pärisi. Elikkä naista kun nussii vaikka takkoopa, niin sen kun mennään ilmaan, niin sieltä pillusta kuulutaan. Elikkä se mennään ilmaan, niin kuulostaa niin kuin se piera siis, että joku on laittanut viesti, että hänen vaimon mukaan häpeää sitä, kun se pillu lärisee ja pärisee, niin en tiedä, oliko trolli sitten, mutta onhan minä sitä aikaisemminkin puhunut siitä, että kun se lärissee. No niin, nähän se lärissee, eihän se mitään. Se pikku luontoääni lärinä ja pärinä kuuluu, mutta ei kun vaan höllää, jatkaa höllästä, niin kyllä sinä pärinä unohtuu. Pärinä unohtuu silloin. Että. Mutta kaikenlaista viestiähän sitä mullekin tulloi. Kyselyä, että ei aina tiedä, että kuka sillä trollaa ja kuka on tosissaan. Vaikkei älä sanna. Vielä on vähän semmoista messuväsymystä jopa ilmassa, mutta eipähän ole yölläkään kunnolla sanon nukuttua. Välillä noihin lasten kanssa molemmat, mutta. Mutta kyllä se kun meissä on 8 päivää siinä Ollin seessä on 8 päivää, niin monta tuntia, 8-9 tuntia päivässä pelkästään seessä, niin kyllähän siinä ruppeni paikat väsyyn. 8 tuntia seessä. Miettikö sitä, seessä. Veneettäkin minä olen tuossa. Mulla on yksi semmonen alumiinivene, mitä minä olen katellut. Joka on vähän isompi kuin tuo minun vene. Minähän nyt yksin kalastan suurimman osa ajasta, että minä kun haen venettä, niin kun kahtelin, niin minä en katso sitä siitä näkökulmasta, että siinä olisi useampi henki, vaan minä katson aina sitä omasta, kun minähän työskentelen suurimman osa ajasta yksin ja näin. Korkeintakaan minunkin veneessä nykyisin, niin kyllähän se hitoinen sopii, että se on maks 23 ja kolmas tullut, niin sitten alkaa olla liian iholla, että nyt on katsellut semmoista alumiinivenettä, että veneen messulla rupesi jo kahtomaan, niin siellä on niitä esillä semmoisia venepakettia, niin sieltä kahtelin semmoista, että pitää kahtoa, että vaihtaisiko vai menisikö tuolla vielä, tuo pitää sitten myyä, jos minä vaihdan. Sitä voisi parilla. Kuka veneettä tarvii sitten, niin jos minä vaihan, niin parilla tonnilla suohan hyvä alumiinivennen tuosta K20 hepan moottori. Ilman traileria. Trailerin minä sitten sijaitan sitä uutta venettä varten. Että se on pikkusen isompi kuin tuo, mutta tilavampi sillä, että sitä on karsittu kaikki muu ylimääräinen pois. Että ei penkkejä ja tämmösiä olisi siinä uudessa silloin. Tästä tuumailla tuossa. Näin. No osaatko sinä? No ei tässä ottanut Eliami muutita. Eikö te Eliami muutita ottanut? Mikä se on? Äiti peli. Kiitos. Pistäpä sinne. Joo. Eipä mulla ole sitten tämän kummosempia tässä. Kohta lapsia tuossa nukuttamaan ja niin näin. Perusjuttuja. Mutta pitkästä aikaa nyt vlogin pitkästä aikaa. En minä edes muista, milloin minä viimeksi tein videon, mutta kai minä joskus olen tehnyt.
Mutta ei tässä nyt mikä pitempi taako nyt on kuin muutamasta päivästä. Päivästähän tässä nyt on kysymys, mutta ei ihan joka päivä jaksa tehdä noita videoita. Tai jaksa ja jaksa, mutta ei on nyt tullut joka päivä laitettu. Oliko se vessan pöydässä? Mutta keväämällä on kyllä niin paljon kaiken näköistä. Sinäkö sen sinne laittaa? Keväämällä on kaiken näköistä tuossa. Niin silloin varmaan tullut vaikka minkä näköistä video. Mitä? Mut. Mikä se tämä on? Yli. Siellä on ei mitään tämmöisen vessanpönttön tavarat. No mitä suussa on? Ja suussakin on jo. Tää. Siellä on ilikkötä pojat tekemässä. Mutta! Ei niin. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tulee. Tää tätä.